Tuossa pitäisi olla rattijuoppo. Rattijuoppo tuo Volvon perään. Ja lähtenyt karkkuun. Tuossa on kaikkea romua tuossa tiellä nyt. Tiellä nyt ja varmaan poliisia tuossa oottelilla. Oottelilla näyttää ne perkele nuo. Kyllä niitä noita rattijuoppoja tuntuu liikenteessä vaan olevan. Oleva, että romua tuossa tiellä oli. Oli, mutta se tuo Aaton kuski on siivonut siitä. Aaton kuskihan rupes mulle niin voittamaan tuossa, kun minä sanoin, että minä kuvuan tuossa vähän, niin sanoin, että et kuvu, niin minä sitten sanoin sille, että suomi. Minä tässä kuvata ja selitte tilannetta, mitä tilä on tapahtunut, että ei mikään laki sitä kiellä, että enhän minä tässä ihmisiä. Enhän minä tässä mitään ihmisiä kuvuille ja näin poispäin, kun selitän vaan, että mitä tilä on tapahtunut ja näin. Ei ajeta vittu sillä autolla kännissään.